se on tosi tärkeää, että ihmiset saa tulla näyttää leffoja ja saa sen mahdollisuuden niin kun saada oikeasti kriittistä palautetta ja niin semmoisilta ihmisiltä, jotka on oikeasti potentiaalisia ostajia, niin tämä on ihan ainutlaatuista ja hyvät ihmiset hyödyntäkää tämmöinen mahdollisuus. Lyhytelokuvan markkinointi tai myynti voisi ehkä jopa olla vähän vaikeampaa kuin pitkien elokuvien. Ainakin omaa mieleen kävisi sillain, että ihmiset yleensä katsoo enemmän pitkiä elokuvia. Mä koen ongelmaksi lyhytelokuvan epätuoteleiman, eli sitä pidetään epätuotteena, vaikka mielestäni se on tuote siinä, missä pitkä elokuvakin on tuote. Pitkällä elokuvalle on olemassa tavallaan niin kuin enemmän esityspaikkoja ja rahoitusta on saatavilla paremmin tavallaan, niin ei varmasti ole yhtä helppoa. Lyhytelokuvista ei voi saada saman verran rahaa kuin pitkistä elokuvista, ehkä joitain yksittäisiä poikkeuksia lukuun ottamatta. Poikkeuksena voi olla joku äärimmäinen suksee, maailmanlaajuinen hitti, joka halutaan ostaa joka puolelle maailmaa. Me kokisin, että parhaiten voi levittää lyhytelokuvia varmaan Vimeossa tai YouTubessa nykypäivänä. Production houses is one of the best way. Festivaaleilla, televisiokanavilla, suoratoistopalveluissa, omilla foorumeilla, UG-bileissä, niin edelleen. Metsä on koti, se on meidän suomalaisten ja pohjoismaalaisten mun mielestä semmoinen niin kuin sielumaisema, jota meidän pitäisi arvostaa ihan niin kuin sen syvimmässä merkityksessä ja suojella niitä ainutkertaisia upeita ekosysteemejä, mitä meillä vielä on täällä jäljellä, ja ennallistaa myöskin sitten niitä, joita on tuhottu. Let's say that coming from where I'm from, I don't have that deep connection personally to the forest, especially in the way that I feel Finnish people live it, feel it. You know, wilderness here is very different, and if you take the time and have the possibilities to live it at your own pace, being completely immersed, it's something truly special. I'm Carlotta Moore and I'm hosting the Trash and Underground Film Festival tonight. Trash- ja underground-elokuvissa on paljon sellaisia hurjempia valintoja, mitä ei ehkä sellaisessa rahoitetussa elokuvassa niin ole, niin sitä on tosi kiva nähdä ja se on itsellä ainakin tosi virkistävää vaihtelua. No minusta nämä tämmöiset kotikatoiset leffat on aina hauskempia. Täällä on vähän yllättäviä tapauksia tuli ja sitten joskus on itsekin tehnyt leffoja, niitä on sikäli mielenkiintoista nähdä kaikkia harrastajien tapauksia. Ja tosiaan tämmöistä vähän poikkeavaa tapausta vielä tulee, niin se on hauskaa. Well, tonight's gonna be wild with all the trash gems that we've been finding around Finland from the past year, and of course it's gonna headline the film that stars me, and I'm looking forward to see how the audience reacts. Täällä Yötalon Trash and Underground Film Festivalilla niin ihan mielenkiinnostavaa, että näkee kaikenlaisia tosi monipuolisesti elokuvia, niin ehkä se kiinnostaa. I hope everybody enjoys this screening that we're having tonight, because I think this is the highlight and the dirty secret of Tampere Film Festival. Silloin kun me ensimmäistä kertaa järjestettiin tätä, niin silloin tuli kysymyksiä, että miksi kirkkoon tuodaan elokuvaa ja voiko näin tehdä ja onko tämä ok. Ja sitten kun se ensimmäinen ilta oli ohitte, niin myös ne kovimmat kriitikot sanoivat, että no itse asiassa tämä oli itse asiassa aika hyvä juttu, että tässä syntyi erilainen elokuvakokemus, erilainen kirkkokokemus
ja ylipäätään tämä arkkitehtuuri puhutteli niitä ihmisiä ihan eri tavalla. No onhan tämä nyt aivan legendaarinen settinkin olla täällä Tampereen Tuomion kirkossa ja vielä näiden 3 mykkäelokuvan äärellä. Live-musiikki, live-säestys elokuvassa on aina kiehtonut paljon, niin tässä on monta hyvää kiinnostavaa elementtiä. Tänään meillä on uniikkia se, että meillä on täysin uusia elokuvia, siis 2000-luvun ja 2010-luvulta, kun aikaisemmin meillä on ollut sieltä 1900-luvun alusta. Niin nyt uniikkia on se, että joka kerta tulee aina jotain uutta. Plus se, että kun meillä on improvisaatio musiikki, niin ei ikinä tiedä. Mä oon täällä soittanut 5 kertaa yhdessä tai yhteistyössä Filmfestivalin kanssa. Ja mä toivon myös, että ihmiset täällä kirkkorakennuksessa katsois ympärillensä ja näkis myös sen taiteen, mikä täällä on. Ja siinä ehkä syntyisi mielenkiintoista vuorovaikutusta elokuvien kanssa. Olen Esa Toivola, kanttori, Tuomiokirkon urkuri ja soitan tänä iltana urkuja. I'm here to get inspired, watch something I wouldn't have access to otherwise or think of seeking out. Ihana nähdä alan ihmisiä ja Tampere on tällainen upea kohtauspaikka. The atmosphere is great, people seem great, open to questions, discussion. Suosittelen ihmisiä tulemaan tänne, että täällä näkee monenlaisia. Varmasti täällä on jokaiselle jotakin.